No niin, nyt tuli puuro. Ice. Rekke, uusi ice. Ja mä tosiaan katkes murtu tästä. Tästä kohdasta se edellinen ice ratkes. Niin kuin minä jo vähän eppäilin. Ja pikkunen eppäily on, mitäpä luuletta kestäkö. Tässä tullut aikamoinen vipuvars tähän tälle välille. Eppäilyttää vähän, että näinköhän se kestää. Mutta olipa tämä nikkansa joloa, jotta sai takkuus sen tuon uuden osan. Sehän kerkisi olla ehkä pari viikkoa se reki, kun se särkyi. Ja minä sitten menin sen rikkinäisen aisan kanssa sinne ja ne sanoi, että viikon päästä tullaan. Niin kuin viime viikon maanantaina menin puuhilla. Ja se sanoi se myyjä, että viikon päästä tullaan niin kuin maanantaina. Eli nyt olisi pitänyt tulla viime maanantaina tuo osa. No ei kuulunut puhelinsoitto. Ei kuulunut vielä tiistaina, ei kuulunut keskiviikkona, ei torstaina. No sitten perjantaina minä arvioin, että minäpä mä kysymään. Jotta missä se oikein? Missä se oikein viippyi se osa? Ja eihän sitä ollut tullut vieläkään sitä osaa. Ja minä silloin heti maanantaina, kun vein sen rikkinäisen aisan sinne, niin ehdotin, jotta olisi, että antakee sitä reestä, myytävästä reestä, kun siellä oli samanlaisia myytäviä rekkiä, iso pino. Tai antakee siitä se aisa. Mutta se ei käynyt sille myyjälle. Niin nyt tämä myyjä sitten sanoi, että käy vähän kahtomassa, onko tuolla samanlaisia rekkiä. Ja no on. Mutta minä jo viimeksi ehdotin, jotta otetaan siitä. Niin tämän myyjän kanssa sitten otettiin se tämä kyseinen aisa sieltä irroteltiin ja kyllä se myyjä vähän ihmetteli, että mikähän järjen välillä siinä on ollut, että ei voitu aikaisemmin antaa tätä aisa. Mutta myyjiä erilaisia ja tällä myyjällä oli kyllä asiakaspalvelu kohdalla, että sikään. Ja sitten tämä ei ole vieläkään kunnossa. Tuluppa vaihdettu, ilmansuodatin putsattu, polttoainesuodatin vaihdettu, kokkeltu tankin korkki auki, ei auta mikään. Niin, olisikohan siinä, imisköhän se tuosta polttoaineletkusta ilmaa? Olisiko tuossa mitään järkeä, jos sen kahta? Mahdollisesti vaihtaisi sitten. Se suottaisi olla sillä tavalla. Ja Audin kohtalo on nyt semmonen, jotta se ei ole ennen minun riesana. Se on nyt jonkun muun riesana. Siinä kävi silleen, että yksi tämmönen, joka tykkää varassa näitä autoja ja vaihella ja muuta ja lihrattu niihin kanssa, niin teki sitä tarjouksen ja minähän möin. Ja Paulit Sero jo luppautui lahjoittamaan mulle, olisi lahjoittanut tuon kampiakselin asentoanturin, mutta minä olin just kerinnyt sen kaupan soppiin samana päivänä. Minä olisi vielä sitä myynyt, jos olisin pikkusen aikaisemmin suonut tiio, että olisin suonut se anturi ilmaisiksi. Olisin vielä kokeillut sen anturin, kyllä. Mutta olin tosissaan jo kerinnyt sen kaupan siitä soppiin. Niin en sitten kehannut perruukkaan sitä. Ja muutenkin, kyllähän tuossa alkoi jo mitta olla täynnä, että kaikenlaisia testiä tuli sillekin tehty. Niin ja sitten Hondasta. Hondasta jotkut kyseli kanssa, että mitä Hondalle kuuluu. Lähdetään perhänä kahtumaan, mitä sille kuuluu. Tiellähän se Honda näkyy, että hangessa nietoksessa. Suohanko me ovekka auki?
on niin, ei varmaan sua. Perkele, on niin lumessa. Eihän sit mä mitään. Älähän mitään. Taittas. Sen verran sua pistää auki. Piässä. Näkemään sinne. Mitä tänne kuuluu? Eli tästähän on pikkusen myyty osia. Hetkinen, eku tästä lähti ja sitten nuo muut ruiskuosat, imusarjat. Ja mitähän sitä. Ja katalysaattorihan minä kanssa myytin. Se mahtu ovi kyllä mennä nytten kiinni ennen. Totta. Eihän se mene. Ei kun mennä. Semmosta kuuluu Hondalle.